perjantai-iltapäivä kautta alkuiltaa. Täällä on no-liferit Meyers kuntosalilla. Vitarkot. Vitarkot pitää sekoittaa hyvin voimakkaasti, että ne sekoittuu. Mutta sitten ne on hyvä. Tuosta olisi joku hieno giffi. Joo, nyt mulla on pieni kevennys takana ja itse asiassa on pari aiempaa treeniä jopa kuvannutkin ennen kevennystä, mutta nyt pääsee sitten oikeasti tuollaisen puolipalauttavan jakson jälkeen niin vähän frekvenssiprogression pariin, eli nyt aletaan tihentää lihasryhmäkohtaista treenien määrää niin kuin viikon aikana. Tosin alkuun tämä lähtee aika pienellä volyymilla ja sitten vuorotellen volyymia ja frekvenssiä, ja nyt tämä on mikäs helvetti, tämä on yläkroppa A-treeni, eli pitkiä suoria sarjoja, se on 12-20 yläkropalle. Siellä tulee yksi liike rintaa, yksi selkää, yksi olkapäätä, yksi vatsaa, yksi hauista, yksi ojentaja, yksi forkku, ja se on niinkin jännittävää hommaa. Miltä kuulostaa? Aina menee väärin. Aina on väärin. Rupet sä taas posettaa noita sun jalkoja. Sieltä lähtee. Täällä pukkarissa ei pysty olemaan ilman, että tää tekee nää etureisiposeerauksensa. Ei siinä mitään, kyllä mäkin poseeraisin jalkoja, jos mulla olisi noin paksut etureidet. No. Siinähän ne. Mitäs se vatsa? Miltä se näyttää? Se on vähän huolestuttavaa. Joo. Eipä se, mä en poseeraa mitään, koska ei ole lihasta mitä näyttää, ja jos joskus on, niin todennäköisesti ei pääse kuntoon. No joo, katsotaas mitä tästä heilumisesta nyt tulee. Joo, samanlainen treenin tavallaan sisäinen liikejärjestys kuin näissä muissakin yläkappatreeneissä mulla, eli siellä aloitetaan rinnalla ja selällä isommilla lihasryhmillä. Tässä näin treenissä, kun on ihan suoria pidempiä sarjoja, niin pystyy itse asiassa tekemään rinnan selän vuorosarjoina, mikä säästää kätevästi aikaa. Mä teen nää sellaisena pienenä nousevana pyramidina, eli tässä nyt on näytettynä tää kolmas käsipainopenkkisarja, eli mä aloitin 30-sillä, silloin se 15-toistoa, sitten 35-sillä 15-toistoa, ja sitten viimeisenä 40-kympillä vielä yritti hakea sen 15-toistoa. Niin toi on kätevä, kun sillä saa paljon kovemman pumpin tuolla nousevalla pyramidilla, ja sitten ei tarvi ihan niin paljon kiloja laittaa siihen, että sen lihaksen saa ajettua loppuun saakka. Tällä kertaa mä otin pitkästä aikaa Meadows Rowta, eli John Meadowsin tuollaista sivuttais tavallaan yhden käden T-tanko soutua, mikä on ihan mahtava liike mun mielestä koko selälle, ja sitä pystyy vähän kyynärpään suuntaa ja kehon asentoa säätämällä, niin kohdentaa eri osiin selässä, ja mä yritän vaan ottaa aika kokonaisvaltaisena, kun mun ei nyt tarvii selän kehityksessä niin hirveästi miettiä niitä nyansseja. Ja tuossa on aika hyvä silleen, että kun laittaa toisen jalan nimenomaan taakse, sä oot melkein tuollaisessa askelkyykkyasennossa, sitten yrittää pitää kropan melko vaaka suorassa. Eli ainahan nämä T-kulmasoudut pystyy runttaamaan silleen, että se seisoo suurin piirtein pystyssä ja tekee jonkin asteisiin olankohautuksiin, mutta ei se silloin selälle mene vaan epäkkäille. Niin tässä ei kauheasti painoa ollut, että mä tein kaikki nämä kolme sarjaa 20-30 kilolla, eli enemmän kuin riittävästi mulle, koska näissäkin haettiin sitä 15 toistoa. Seuraavassa liikeparissa taas olkapäitä ja vatsaa. Mä tein aika pitkään, useamman viikon tässä näin ihan käsipainoilla pystypunnerusta istuen. Se on hieno liike, mutta mä yritän sen verran vaihdella aina silloin tällöin näitä liikekulmia. Nyt mä otin tuolta hammerin vipuvarsi pystypunnerusta, mikä on mulle oikeasti todella mainio olkapääpunnerusliike, varsinkin kun tuohon selän taakse laittaa tuollaisen steppilaudan. Ja tässäkin niin sitten vähän joutuu ekalla kerralla nyt painoja hakemaan, että millä se tulee se just sopivasti 15 toistoa, että saattoi olla jopa vähän liian raskaasti, kun se pitäisi mennä taas nousevana pyramidina eikä niin päin. Nyt mä tein ekalla sarjalla just tuolla 70 tiukan 15, niin mä joudun pudottaa seuraaviin sarjoihin vähän painoja sinne 50. Mutta todella hyvä liike sivulohkoille myös. Ja nyt tämä varsinainen tavallaan keskivartaloliike, tämä on joku chopperi, talia chopperi ylhäältä, että tämä on Skodebelin videolta aikanaan bongattu, ja nämä on tällaisia, missä tulee samaan aikaan itse asiassa olkapäille aika hyvin rasitusta. Ihan voi käyttää olkapää liikkeenäkin, mutta tässä varsinkin tulee sekä kylki että vatsa saa aika hyvää duunia, ja toi sopii hyvin tuohon liikepariston pystypunnaruksen kanssa, koska se on kuitenkin takaolkapäälle tulee lisää pumppia siinä.
Tämä on nyt sellainen, että jos tätä haluaisi käyttää esimerkiksi metabolisessa treenissä, niin silloin tuossa otettaisiin huomattavasti kovemmalla nopeudella, mutta koska mä nyt yritän epätoivoisesti vähän lihasta saada kasvatettua, niin mä otan vähän rauhallisemmalla temmolla ja sitten yritän saada sen tuntumaan sekä siellä keskivartalossa että ihan takaolkapäissä, mutta tämän tavallaan funktio tässä treenissä on enemmänkin keskivartalon liike, että se olkapäärasitus tulee bonuksena. Sitten tulee viimeinen liikepari ja se on hauista ja ojentajaa. Mä tykkään tehdä käsille aika pienillä painoilla kaikki liikkeet, koska se on mulla vaan oikeasti toiminut 19 vuoden aikana paremmin kuin se, että mä oon ottanut yhtään liikaa painoa ja runtanut niillä, niin tässäkin taitaa olla hulppea 20 kilon käsipaino. Mutta mä aloitin sillä, että mä tein 20 toistoa ja sitten tässä itse asiassa tulee enemmän näitä, tässä tulee 4 supersarjaa hauista ja ojentajaa, eli mä vähän lisään tuota käsien työmäärää sitä kautta. Koska se on mulle isompi prioriteetti ja tää on ihan mahtava liike venytystä, kuormitettua venytystä varten. Eli varsinaista kunnon supistustahan tässä ei saa, mutta mä yritän joka toistolla hakea hetkellisesti sen venytyksen ja sinne loppuun vielä vähän mehustaa lisää sitä kuormitettua venytystä. Ja se on äärimmäisen epämiellyttävää. Sitten sama megalomaanisten painojen linja jatkuu hauisten osalla, eli tuossa nyt on tangon kokonaispaino 15 kiloa. Ja se oli mulle enemmän kuin riittävästi, itse asiassa aika raskas jopa, kun aluksi mä yritin hakemaan. Tein ekaksi 10 kilon tangolla sen 20 toistoa, ja sitten kun nosti 15 kiloa painot, niin toistotkin putosi jonnekin 12 ja 15 välille. Ja, mutta siinä on se, että se menee silloin mulla oikeasti hauiksille, eikä tuu hirveästi heijattua kropalla vauhtia siihen liikkeeseen, koska toi on silloin, kun tekee pelkällä hauiksella, niin se on pieni ja heikko lihas, mutta saapahan ainakin menemään perille ja ehkä jotain pientä teoreettista mahdollisuuksia siitä lihaskasvusta. Treenin päätteeksi sitten vielä vähän forkkuja. Eli tää on tällainen liike, kun mä sanon tätä Macmillan forkuiksi Taliassa, tai jostain Cedric Macmillanin videolta bongattu, ja vähän tollanen hilavitkutus, siis niinku yhden käden talja forkkukääntö, mutta toi on äärettömän, sanoisiko, luonnollisen tuntunut ja siinä saa tosi hyvän supistuksen siihen sisäforkkuun. Ja nimenomaan toimii tollaiseen hyvään pumppitreeniin, että siellä tulee 20-30 toistoa. Tosi hyvin, että mitään venytyksiä sun muitahan tossa ei saa, mutta erittäin mainio pumppi tulee tolla jopa meikäläisen säälittäviin forkkuihin. Ja tämä on sitten sellainen, että en mä näitä forkkuja nyt enää mitenkään hirveän paljon tykkää sarjamäärässä tehdä, että siellä on 2 tai 3 sarjaa, se yleensä riittää. Muutenkin kun näiden treenien volyymit ei ole mitään ihan järisyttäviä, ainakaan vielä, ei näissä tällaisessa frekvenssipohjaisessa ohjelmassa mihinkään ihan järjettömyyksiin olla menossakaan, mutta kyllä ne hiljalleen viikkojen aikana siellä nousee. Mutta just jonkun tollaisen tosi tosi pienen lihaksen kohdalla, mikä saa muutenkin aika paljon epäsuoraa rasitusta, niin en mä usko, että mä tossa mitään 5-6 sarjaa tuun missään vaiheessa tekemään, vaan toi on tollaista vähän huoltavaa loppupumppia ja nimenomaan jos saisi vähän ehkä teoreettista mahdollisuutta jopa ton kyynärvarren paksuuntumisesta, niin se olisi ihan kiva. Täällä on tosi nälkäisiä entisiä diettaajia. Entisiä. Ehkä jossain vaiheessa jopa nykyisiä. Mä sanoin niin, että ei me olla lihottu, että me ollaan vaan täytetty. Niin, kaikki mennyt suoraan lihaksi. Joo, kyllä. Kymppi heti lisää painoa. Joo, mulla menee kaikki suoraan perseeseen. Mutta no, mutta se on niin ihan hyvä. Kato. Ei se mulle ole. Mulla on ihan entisestään riittävä iso perse. Se on kiva vetää, että on karmea perse. Joo, nää. Ei saatana. Joppa joo, tollanen yllätys, aika höpö jumppa ja. Tää lähtee just tosissaan tästä, että 3-4 työsarjaa per liike näissä pois lukien sitten varmaan seuraavat kuvattavat Myo Reps -treenit, mutta niistä enemmän tulevissa jaksoissa. Koska toi frekvenssi alkaa kasvaa silleen, että siellä on niinku, no, tällä hetkellä 3 kertaa viikossa lihakset läpi, käytännössä 2-jakosella, eli 6 treeniä viikkoon, ja sitä vielä kasvatetaan siitä, niin homman nimenä on vähän niin kuin, että pitäisi aina saada riittävästi stimuloitua sitä jonkinasteista kasvua, tai sitten ihan vaan proteiinisynteesi, mikä ei välttämättä ole mikään adaptaatioärsyke tai vastaava se, millä se saadaan aikaa, mutta nimenomaan, että treeneissä pitäisi saada monipuolisesti vähän vaihtelevilla tyyleillä, niin riittävästi, mutta ei liikaa.
rasitettua sitä kroppaa, että sieltä saa jonkin asteista vastetta ilman, että nivelet ja hermosto on ihan paskana. Ja tässä nyt on vielä muutama treeni jäljellä tätä nykyistä hässäkkää, niin niistä ehkä alkaa hiljalleen saada jotain kuvaa, että minkälaista touhua tämä on.